Tästä tulee YouTubeen paras juttu päivää. Kun sä sunit siinä eteenpäin ja kohta oot siellä järvessä takaisin. Ole minä, rakastan minua kuulijaa. Takas siellä järvessä kohta. Niin Oot sä koskaan muuten paras soukki. Joo. Tule vaan, hei. Sikaosasto. Älä tee tästä maailman parasta videoa. Älä tee. Ei kato, rekkari ei näy, niin mä voin pistää tää. Ei muuta kuin menet sinne kyljelle ja... Et voi tehdä. Hei. Jari. Hei. Tää on pakko tehdä näin. Ihan oikeesti. Oot ihan oikeesti. Kyllä. Me kyljelle sinne, niin tää on kun 2 minuuttia, niin ollaan mökillä päästä kukkuun. Hei, kohta tulee sellainen video, että sä kierit itse selälleen tonne. Joo. Kyllä, hei, kun sä menet nukkuun nyt, kun sä pääset siitä veeks Älä viin. Noniin, hyvä. Tästä tuli YouTubeen niin päivän vitsivideo.